see the people go hide in the trenches. See the people sleep on the bar benches. See the people go hide in the trenches. Got it. Got it. Okay. Sleep on the park benches. I was born in June, she was born in October. 8 months between us, never even told. Tämmönen käyttäjä tosiaan, juu. It was fate in the shape of numerology and thunder. But thunder has a tendency to go as quickly as it came. So she went and kicked me out of game. Yeah, yeah. To comprehend, but harder to accept life when I saw it. Toimii. En tiedä, onko kytky puhelin vai ei, mutta tää on tosissaan Nokia N70. Kiitoksia lahjoituksesta. Tosissaan, juu. Keksitään käyttöä tuolle ja varmasti tulee käyttöä. Ja tosissaan. Joo, kiitoksia lahjoituksesta. Tämä on jotenkin tälleen, että voi viilaa. Se tuntuu, että se ei ole. Me ollaan nähty DJ-pate 246. Kaksi kertaa. Kaksi kertaa. No ei kun toi ei näin. Mä huomasin sen. Mä lasin sitä ja mä en sanonut. Joo, sillä lailla. Ei mitään, kiitoksia kovasti ja ei siinä mitään. Jatketaan. Täytyy vaan katsoa, ei tässä saa selvää, kun tää... Onko tuo 2 metrin kamera? Ihan joo, ihan ok. Hyvin on paljon samanlainen. Aina 7.3. Ja tohon akku on sama kuin tähän kännykkään 1100 Nokiaa. Tää on kaveri lahjoitti kans tämmöteen mulle. Näitä on nyt tosissaan toinen lähti tuolta heti menee. Myy kympillä eteenpäin. Täällä ei ole enää kuin toi yks vaan. Täällä oli ennen 2. Niin. Tää on tippu kuulemma tämmöteen se. Plups! Kaljatuoppiin tippu joo. Näyttöä tulee vaan valo. Ja ei siinä mitään. Jatketaan, ei siinä sitten mitään. Täytyy laittaa syömistä. Tosissaan juu, kiitoksia. Tänään on antoisa päivä ollut. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Yksi videossa, Pasi, siis ton DJ-Pate videossa, me näkyy aika sillä, se asuu tosi lähellä meitä, niin me siitä näkee, että me tiedetään suurin piirtein, missä se asuu. Me katsotaan, jos me löydettäis se. Niin voidaan viedä muualle postin kautta. Niin me viedään se postilaatikosta. Ja me vaan toivotaan ihan älyttömästi, että se ei revistä paperia palasiksi silleen niinku, että... Niin, koska siinä lukee, se lukee kannessa, että lahjoitus Suomi-blogilta Nokian kännykkä ja sitten, että ei akku loppu eikä muistikorttia, mutta voisitko vähän ottiin sieltä pois, niin se moikkas meille. Siis tää me törmättiin siihen matkalla niin. Takas, niin se moikkas meille. Me ollaan nyt tosi siistejä. This is gonna be the last time I leave. The words haunt me when I pass by a window. I see her walking softly around a corner. Did she really want me? Or was it just an easy way to make it through the winter in a warmer bed? I thought we struck a chord from the first moment. From the flea market to playing chess until the morning. Filling up her ashtray, wrapped in conversation. Curled up